Mulla ystävä on, jota muut siedä ei. Ne väittää, et terveyden heiltä se vei. Mutta haittaa se ei, sillä eristeenä se on voittamaton. Se on asbest. Aine, joka kaiken kest. Se kestää mitä vaan. Se ei syty palaamaan. Simpli asbest. Vaik siinä lukee do not test. Siinä ei oo mitään ikävää. Paitsi ettei voi hengittää. Kun se on asbest.